Hybridisimulaatioilla voidaan tutkia aurinkotuulen käyttäytymistä erilaisten aurinkokunnan kappaleiden ympäristössä ja vuorovaikutusta esimerkiksi kappaleen kaasukehän kanssa. Hybridisimulaatiossa protonit ja muut ionit mallinnetaan hiukkasina, eli lasketaan niiden yksihiukkasliikeradat sähkömagneettisessa kentässä. Elektroneja käsitellään jatkuvana aineena, joka noudattaa ideaalikaasun tilan yhtälöä ja neutraloi paikallisen sähkövaraustiheyden. Sähkövirrat sekä sähkö- ja magneettikenttä lasketaan ionien ja elektronien liikkeistä ja tiheydestä. Tässä videossa esitellään Ilmatieteen laitoksen hybridimallilla tehtyjä simulaatioita Venuksesta sekä näytetään, miten avointa simulaatiodataa voi hakea itse tutkittavaksi IMPEX-hankkeessa rakennetusta verkkoarkistosta. Hybridisimulaatiolla voidaan mallintaa yhtä aikaa useampia ionilajeja ja tutkia niiden vuorovaikutusta. Tässä nähdään Venuksen kaasukehästä paineiden happi-ionien jakaumaa planeetan ympärillä. Tiheys on suurin punaisella alueella, Venuksen auringonpuoleisella osalla heti kaasukehän yläpuolella. Kauempana planeetasta aurinkotuuli kaappaa ionit mukaansa ja kuljettaa ne yöpuolen taakse venyväksi pyrstöksi. Hybridimallilla voidaan simuloida myös ajasta riippuvia tilanteita. Tässä aurinkotuuli virtaa Venuksen ohi muodostaen sen ympärille tiheänä erottuvan iskurintaman eli keulasokin. Sitten aurinkotuulessa saapuu lyhytkestoinen tihentymä, joka puristaa kasaan keulasokkia ja sen takaista indusoitunutta magneettikehää, synnyttäen sinne turbulenssia. Aurinkotuulen palattua tasaiseksi myös Venuksen indusoitunut magneettikehä palautuu pian tavanomaiseen muotoonsa. Simulaatioajojen tuloksia on vapaasti saatavilla Hybrid Web Archive-palvelussa. Tämä latauspalvelu löytyy kuvassa näkyvästä osoitteesta. Palvelun käyttö vaatii rekisteröitymisen. Kun se on tehty, voi kirjautua sisään. Hybridisimulaatioiden lisäksi palvelussa on maan magneettikehää kuvaavia simulaatioita, jotka on tehty magnetohydrodynaamisella Gumix-mallilla. Kun haluaa tutustua hybridisimulaatioihin, on tarkistettava, että yläpalkissa on valittuna Hyb-arkisto. Sitten valitaan haluttu kohde, tässä tapauksessa Venus. Venuksesta on tarjolla joukko ajoja, joiden erottavana tekijänä on aurinkotuulen magneettikentän suunta. Se on tässä ilmaistu Parkerin spiraalin kulmana. Valitaan vaikkapa 40 astetta. Seuraavaan pudotusvalikkoon listautuvat sitten valittuun ajoon liittyvät tulostiedostot. Tiedoston nimen alkuosa viittaa siihen, minkä hiukkaspopulaation tiedot se sisältää. Tässä tapauksessa vaihtoehtoina ovat H+, eli kaikki protonit, tai H+ planetari, eli vain Venuksen kaasukehästä paineet protonit, tai O+, eli happi-ionit, tai ei-ionilajitunnusta, eli kaikki ionit yhteen laskettuina. Jos tiedoston nimessä on sana average tai sen lyhenne AVE, kyseessä on lyhyen aikavälin ylilaskettu aikakeskiarvo. Muut tiedostot sisältävät hetkellisiä arvoja. Aikakeskiarvoistamisen tarkoituksena on vähentää hybridisimulaatioille tyypillistä hiukkaskohinaa eli satunnaista vaihtelua. Valitaan vaikkapa aikakeskiarvoistettu kokonaisprotonitiheys. Tiedostonimessä oleva numero on aika simulaatioajon käynnistyksestä millisekunteina. Valmiin tuloksen nähdäkseen kannattaa valita viimeinen ajanhetki. Seuraava osio näyttää hieman perustietoja valitusta ajosta. Tässä kohdassa palvelulle kerrotaan, minkä suureen haluaa nähdä kuvana. Pudotusvalikon lyhenteitä ei tarvitse jäädä arvailemaan, sillä kun sellaisen valitsee, oikealle puolelle ilmestyy heti selitys. Valitaan tällä kertaa ionien lukumäärätiheys. Tässä voisi myös asettaa ylä- ja alarajat valitulle suureelle, mutta yleensä nämä kohdat on parempi jättää tyhjiksi, koska silloin kuvan väriasteikko säätyy automaattisesti. Lopuksi valitaan tarkasteltavaksi XY-taso, jossa Parkerin spiraalin kulman vaikutus parhaiten näkyy, ja siirretään tasoa ihan huvin vuoksi puoli Venuksen sädettä planeetan keskipisteen yläpuolelle. Aurinkotuuli tulee kuvassa oikealta. Keulasokki näkyy punakeltaisena ja Venuksen taakse jäävä lähes tyhjä katvealue tumman sinisenä. Huomaa keulasokin epäsymmetrisyys pysty- eli Y-suunnassa. Sen aiheuttaa aurinkotuulen magneettikentän vinous. Kuvia katselemalla on helppo valita mielenkiintoiselta näyttävä simulaatioajo, mutta tarkempaa tutkimista varten datan voi myös ladata omalle koneelleen. Sivun alalaidassa olevasta painikkeesta avautuu lataussivu, jolla voi valita,
mitkä suureet haluaa. Otetaan jo valmiiksi valittuna olevan lukumäärätiheyden lisäksi magneettikentän komponentit. Ja sitten jotain hieman omaperäisempää, vaikkapa protonien Larmorin liikkeen säde. Sitten vain ladataan tiedosto ja tallennetaan se. Tiedosto toimitetaan pakattuna. Purettuna se on tekstitiedosto, jonka voi avata ensivilkaisua varten millä hyvänsä tekstieditorilla. Alussa on perustietoja simulaatioajon parametreista. Viimeinen risuaidalla merkitty kommenttirivi kertoo alapuolella olevan numerodatan sarakkeiden sisällön. Kolmessa ensimmäisessä sarakkeessa on aina datapisteen koordinaatit ja seuraavissa sarakkeissa pyydettyjen suureiden arvot siinä pisteessä. Kaikki luvut ovat SI-yksiköissä, eli koordinaattiarvot ja Larmorin säde metreinä, magneettikenttä tesloina ja lukumäärätiheys hiukkasina kuutiometrissä. Venuksen lisäksi hybridiarkistossa on tai sinne tulee simulaatioita useista muista planeetoista, kuista ja komeetoista. Tässä vielä palvelun osoite. Ja lisätietoa Ilmatieteen laitoksen hybridimallista löydät myös tältä esittelysivulta.